Aina niin kovaa kyytiä sai. Siitä jos henkiin jäi, niin välittömästi mut noin. Mitä helvettiä mä oikein selitän ja höpötän? Pitäisikö käydä oikeesti kaataa joku? Laittaa sen jalat sojottaa kohti kattoa, pyytää se hokee sun nimeesi ja huutaa Armo, pane mua Joonas, pane! Kande varmistuu, ettei se oo sellainen rasvahuuli. Vaikka ois sääs luvattu pikku itatuuli. Voi olla, et kun se sut nakittaa, niin se joudut työhön muulin. Kelaa nyt, kun sä sapaat sen paksuks. Rasvahuulilapsus. Vittu mikä friikki sieltä tulee. Voi jumalauta, sen vois melkein tuikkaa tulee. Kandeis miettii vähän seuraamuksia. Ei tarvitse sen jälkeen vastata tunteisiin suuriin. Ekstra sipsitkin vittu siinä mä häämöttää. Ehkä lähtee läppä vähän raiteilta tää. Joulupukkikin toivottaa hyvää joulua. Toivottavasti saa et oo kyllästynyt tähän elämän kouluun. Käsivoiteita, kaikenmoisia hoiteita tarvi käyttää. Toivottavasti joku sulle vielä elämää pikkusen näyttää. Pakkokas on tulla tähän vuorostaan säväyttää. Teitä heppuja hieman päräyttää. Pakkokas on teille näyttää. Miten tätä elämää eletään, miten tähän mikkiin lähtetään. Mut nyt mä tarviin pissehuika. Oo hiljaa, sulje silmäsi ja kuulet äänen järvikuikan. Järveltä palattuas, oot alasti. Mitä helvettiä sä siellä rannalla alasti teet? Siellä on pieniä lapsia. Tuu pois sieltä nyt, Pertti. Pertti, sammuta se vitu nortti. Okei, mulla on tossa yksi pelikortti. Onko se jokari? Vai pelataanko me tänään yksi pokeri? Olo on ehkä hieman vajukki. Mut mistä se tietää? Onks mä tän maailman asukki? Länkyröitän tossa kulmassa. Mikä olisi se oikea ongelman ratkaisu tässä pulmassa? Ehkä jos kaikki mittais suora kulmassa, niin ehkä elämä olisi linjassa. Mutta mun mielestä se on hyvä. Okei. Tärkeitä tiedotuksia. Ehkä kannattaa ristinollassa lyödä sinne kulmaan ruksiin. Mut onneksi mä en asu Jenkeissä, miksi mä oon fuksi. Mut ihan mielelläni kauneitneitei mä vähän jotain. Kuksi. Vittu ihan jostain saatana keksimainista. Ei tässä oo mitään suklaata. Kermavaahtoa ja vattuja. Alkaa kuulla tuottajana.
Sen sisällä ei oo oikeastaan yhtään mitään. Vehnäjauhoja ja kananmunia. Sen lapsetkin tulee olemaan ihan vitun rumia. Siis sen täytekakun kässään. Mulla oli pienenä semmonen panssariauto. Siinä oli vitu iso lakutykki. Mut ei se mitään lapsia saanut. Sen tykistä oli kulit loppu. Hutikutei tuli vaan sillä vaunulla. Miksiköhän helvetissä mä aloitin avautumisen mun lapsuudesta ja panssarivaunusta. Ja niistä hutikuteista. Siitä kanssa sai mun lapsuutesakin alkus. Ohi ammutaan väliin. Ja tässä on tulos. Sisään, ulos. Ja sit vittu taas sisään. Se menee sisään, ulos ja tulee. Ei sisään, ulos, sisään ja tulee. Vittu, ihmeellistä hommaa. Joku väittää, että kandeis laskee vaan kylmästi lakan alle. Eikä todellisuutta siivoo peiton alle. Kyllä se ehkä jotain peittää. Mut yleensä todellisuuden taju siinä vaiheessa vähän heittää. Saattaa olla, että laitat mikron tulille. Illalla käyt onnellisena unille. Mut luultavasti sua joku rassaa. Sä et voi tätä unohtaa, et sä voi passaa. Luultavasti, että tulee sua hetken rassaa. Mut ei siinä mitään. Toivottavasti ei tuu kärsiessä ihan kauheasti hirveästi massaa. Vaikka sipsit maistuu. Kivasti ranutkin rasvassa paistuu. Kalju korkkaantuu. Jäpät horkkaantuu. Meininki lutvistuu. Saattaa olla, että joku jäpä pikkusen tulistuu. Aipä lähtee kohta paikalliseen. Tiedä, olisiko Irmeli siellä? Se ainakin viime viikonloppuna oli. Laulin saatana hempeästi karaoke. Aavan meren, ei saatana, kun nousee kylmät väreet jalkovälistä. Mut joo, Irmeli pitäis lähteä pongaa tuohon lähibaariin. Irmelillä oli rasvaset setit. Se oli just semmonen tyypillinen. Sillä oli kaikki kettoletit. Luupimppi vaan paisto. Kyllä se housujen läpi sen vittu jo pahaistu. No joo. Puhuu jätkää, joka syö apan silli. Mä tiedä, onko siinä mukana stilli. Tämän pillussa oli ainakin elämä ihan vitun villi. Siellä oli niin monta sattiaista, että siellä oli päällä helvetinmoinen kapina. Kuului vaan ihan hirveä rapina, kun ne taloushousui riisuun. Ne lähti kimpoilee ja siirtoilee. Mä tarvitsin viidakkoveitsen ja kompassin, että perille pääsin. Sit hieman sen ämmän vittua mä sääsin. Ei sieltä lentänyt mitään muuta kuin torakoit ja ötököit. Jotain ennen tunnistamattomat möhkiäisiä. Pääsin sentään Tiedet-lehteen. Munankarvoistani löytyy kuukausia myöhemmin omituinen otus. Maapallolla ennen määrittämätön Tyrannosaurus Rexin ajoilta säilynyt muinaisrunkukuoriainen.